porre. Ei, Satu. Äijä laitoin sua kovemmalle, niin sun pitää laittaa sua hiljemmalle. Jep, ruusulla on voi kuin 62% diskaudivolumi. Mitä sä syöt? Et syö. Et syö Jannen reppua ainakaan. Onks Janne vieläkin siellä? Eiku nyt se tuli tänään takas. Tänne näytti joku paskavooli. Mitä se myyli? Se Saki on täällä toisella puolella, se vooli. Sitä varten, että pystyn tota... Kun mä en osu. 70... Mitä hemmetti? Classic tekee 78 vaan päähän. Jep. No mitä vittua? Shokkaasko tää sua tää Sova? Ei. Sova, what the fuck? Sovan aim. Mä muistan yks fad tohon Reina, 78. Remember, bullets hurt. Toho, mikä toi fadeen? Älykkä. Icebox on liian pieni mappi, mä en pidä tästä. Oho. Mä saan 2 kutia, jos mä ostan lightsia, niin okei, okay, ehkä mä saan vaihtaa kutia. Asun mua 3 kertaa, mä asun sitä kerran. Vittu! 52 jättiin. Ei vappu, miksi sä ampunut sitä? Toxin screen down. One enemy remaining. Last player standing. Fuck. Tää ei silleen puristaa päätä, mutta silti ampu sut. Ei mä yritin väistellä. Sä välillä vaikuttaa siis vaikeampi ampua jostain. Clutch. Mistäs tietää, kuinka moni ammus on niinku osunut silleen seinän läpi? Vai pitääkö se vaan päälle ton damagen perusteella? Mutta jos osuu sun monta kutia, niin... Miten se, mistä voisit tietää? Nää on sikavaikeaa. Onks muutenkin 0 tappaa? En mä yksi tappaa. Mikä toi oli? Mulla on 2 HP. Laittakaa silmät. Viper, heal me! Viper, heal me! Hei, mä oon... Mä lähden nyt mieleen. Mä tuon sitten takas. Mitä vittu? Tuun mielellään, sulla pommi. Mä lähden menee. Mä lähden sittenkin menee. Pappakaa ne. 94 vadeen. Okei. Okay. Vähän perse mulla on. Last player standing. Toivottavasti ei punkki. Mä luulen, et fadella oli... Saakeli Marsali. 30 seconds. Tää oli ihan paskaa uutu. Mä oon nyt tosi huonosti tässä. No, et sä nää sen sisällä. Mä tiedän, mä oon piilossa. Mikä ei näe mua. Me silleen, et sä et nää mitään. Mitä sä teet? Sä tulit sieltä, ei vittu!
Se tuli sieltä kuin mikäkin, Batman. Se vaan tuli sieltä silleen kunnon slow-mo. Työs jalat sun suuhun. Juoksu sukat vaan sieltä. Haisku pahalle. Brrrr! Oho! Hei! Aurora Boreali! Aurority! Averi! Oh, that is not a moon, that is something else. What? Ai toi pallo vai tossa rakennuksessa? Ok! Ok! You want to play? Let's play. Padella 9 000 rahaa. Joo, se on tappanut meitä silleen tehokkaasti. Face your fear! Mä asuin siihen 5 kutiin, se asuin mun 3 kutiin. Ja se tappaa mut. Jes, hyvä. Hyvä. Varmaan ylhäällä. Jep, se oli ylhäällä. Näin se tuo just. Last player standing. Minkä ton crosshair? Mä en tiedä. Se ei edes näe, jos siinä pää on tossa välissä. Voittajan crosshair. Mä vaan haukun näin kaikkien crosshairia. Tässä tulee mieleen sellainen hajataiton testaus. Siis kyllä! Koska mä en näe sitä mun oikealle silmäkurssissa hajataitoa. Mut joo! Itse asiassa joo! Siis kun sä sanoit, niin kyllä, sen takia mä en edes pidä siitä. Mulla on silmälasit päässä ja mä näen samalla lailla, kun mä näkisin ilman. Jep. Voi teitä! Sokeita. Mä näen sen jopa silmät kiinni. Aivan. Mä näen sen unissani. Sano... Go, go, go! Ihminen, jolla on lasit. Mä näen sen jopa silmät kiinni. Se vaan otetaan käyttöön. What? Puhuu. Se sano go bi. Go bi. Se sano bi bi. Okei. Vesi laittu valli. Au! Se oppasit vitu valli. Jep, mäkin oppasin sit. Et lähe sä salt mennä. No ok. Toikki ihan ok. Mä oon täällä saiteen. Spike down B. Peppu a pyppy. One enemy remaining. Eiks Fade ollu jossain täällä kaukana? Ei mitään käy. Se toi ei mee tonne sidelle, kun se mies ei clear. Ah, se on sidelle. Spike is down. Spike down B. But that was kind of hilarious. Hilariushiiri. Missä se on? Missä sä näit sen? Tai kenties hilarius. 30 seconds left. Was that their best? Enkä mee, kun mä haltan aseen. Fucking hilarius. Fine, I admit it. That was nice. Tiedättekö, mikä on hilariushiiri? Niillä on vieläkin ihan vitusti rahaa, mut kellä ei voi enää olla oppii. Paitsi tuolla yhden pylly päällä, joka kuoli. Mulle ei riitä, sori. Mä ymmärtin sieli. Who will I spot first? Varmaan toi oli niin kiva, että se osti sulle Phantomin, vai minkä aseen osti vaan. Ja osti sitten Spectren. Oikeesti, mä teen tota samaa. Ehkä se ei tajunnu.
kuvaa sit sen jälkeen, kun se hyöstelys oli silleen, oi vittu. I am the hunter! I am the hunter! Spike down A. Osu siihen, jos ottaisin lausua siihen. Jännä. Siis... Olisitko? Aivan syvällinen toussi. Ai vittu, takaa! Last player standing. No varmaan tuu. Mut mennä B:lle, sä et mennä B:lle nyt. Throwback. Ah, voit mennä B:lle, sä haluat. Ne tuli nyt tämän spawnin suunnasta. Mun nyt ehkä kankku menee jostain muualta nyt. Jeppa, se ei toiminut. Jep. Ja nyt saa vitu sandwich. Joo, mutta mä kuulin, että se chamber teleporttaisi sinne. Jep. Sit vähän silleen, no... I don't know where it is. No. Ja nyt länttää sinne alle. Mulla ei riitä vieläkään, miks mä nostan tämmösen normi kakkaaseen. Mitä? Ruu, sä voisit lähteä ulttaa. Jaa. Mitä? Meikö se midi? Mitä? Niille ei voi olla oppii, paitsi et Sagel ehkä on oppii, koska se tappoi mut. Ai, se on vaan. Standing ahead. Niille ei voi olla oppii, paitsi et ehkä jollain tullut. Aha. Mitä vittuu? Joo, se on se Sage tai se Chamber jotenkin se. Sage on vielä kellossa, silloin oppi. Ei oo enää. Vittu, se suottas mua! Eiks toi nyt tajuu, et se voi ampua ton silmän? Se on oppi. Huosti sieltä vaikka Marsan. Deploying drone. One enemy remaining. The drone. Oli se. Miksi se ampuu sitä Riikan polttia? The hunt begins. Tää kuulee sen, mutta tää kattoo jonne kihapuoliseeseen. Tää oli sillä Marsali. Ei, tää on vitu. These new friends of ours are not too friendly. Oi, mä en ehkä otakaan, kun mun puuttuu yksi. Mä ostin uudet shieldit, niin mun puuttuu yksi. Vaikka sen myy, sä voi myyä kuitenkin takas. Niin, joo, niin mä myin. Mä pärjään. Jos mä menetään 149, niin well, it was meant to be. Voiko sä toustina laittaa taas sen saman vallin sen, että mä saan se orbi? Mun puuttuu yksi, niin mä voin haastaa. Chamberi on lokaa sulti. Ja Sagel. You want to play? Let's play. Because I have a noise. They are so tipped. Enemy B. Love this gun. Don't get in my way. Reloading. Oh, I'm enjoying this! Tää chamber on... Hei vitu idiootti! Se ampui shot toastiin, onks se kimmotti se tolle? Ei saakeli toi sova. One enemy remaining. Oppi ihan vitu oot. Joo. Mä en näe, kun tää vapun ulti on tässä tiellä. Mistä se ampuu tuolta? Joo, tää chamberin oppi pitäis vähän nerfaa ehkä. Ampuu ehkä vähän liian nopeasti. Mii. Mitä? Mis mun oppi on?
fuck! Se olikin mun ulti, never mind. Hei, teekö, miks mulla on fun? That was funny. Mä yritin vaan tähtää, mä katsoin, mikä vittu tähtäin tää on? Oliks se joku? Oho. Oh no. No, se teleportti se menee. Joo, mä saan tän. I have the spike. No, kusimutteri. Mikä? Kussukka. Mä en ehti... Mä näin sen. Se en ehtinyt. Takaa tulee sit joku... Last player standing. Siinä on jetti. Mä tiedän. Siinä oli kaikki, takaakin olisi tullut ihan vitusti pakkakuun. Level heads until we're home, yes? Good. Thanks. Spike's here. Right here. A gift. Te ette varmaan tarvii mua sinne. Voin turvaa selustan. Mikä tilanne siellä on? Sake on kuollut. Seconds left. Can you go deep in the chamber? Oh, he's in chamber. Spike planted. Oh, no, then don't let. Missä se reinaa? Ylhäällä! Ylhäällä, ylhäällä! Running away! Kuoleks me tänne? Kuolet. Hei! Miks tää on tehty tolleen tuon tommonen sitten? Tai se kääntyy vähän. Voi kökkö. Tää on 5-5 tää tuntuu, et... En mä tiedä. No en mä tiedä, ehkä tää tuntuu just 5-5-deltä. That's a good spot. Mitäs me ollaan tekemässä? I got you, bro. Let's run recklessly. Kyllä. Spike down B. Vittu! 148 tohon, saatana paska. Varo silloin oppi. Varo silloin oppi. Tavalla oli oppi.
Mitä vittua? No. Fucking reload. Selläänkin on. Ace. Mä oon ulti. Mä voin ostaa aseen, kun tarvii aseen. En saa kaastettua asetta teille. Mulla ei 2800. Minne me ollaan menossa? Peele, koska mulla on sinne hieno ulti. Mut sit se tyhperä sage on se, minne on. Okei. Okay. Se Sagekin kuoli äsken, sille, mutta siis Reina on kyllä oppi. Miksi et saa sitä mitään? Kun se on ulti! No, mutta tää on viimeinen roundi. No mä tapaan jonkun. Mä tapaan jonkun. Sulla on viis kutia siinä. Mä tapaan jonkun. Olla Reina, silloin oppi, silloin oppi. Vittu! Mä en ehtinyt ampua sitä. Midi ei kannata mennä siellä Reina opinkaan. Niinkö ei kannata mennä? Sagelle ei oppi. Low as fuck. Kellään mulla ei ollut rahaa oppi. Oho. You want to play? Let's play. No nyt sillä oppi. Kaksi tappoa. Mä en pysty plantaa, what the fuck? Niinku siinä se slow vai? Ei, kun mä en vaan pystynyt plantaa. Mä en pystynyt vaan plantaa. Mä painoin vielä mun kertaa. Niin, ei. Switching sides. Saatana. Okei. Okay. Ai niin, Keko sit lataa sen Borderlandsin. Niin voidaan alkaa huomenna pelailla sitä. Tarattattarattattattaa. Tykkäättekö se mulla alusta? Kaunista. Vastahan tää vaihtuu, tää kierros. Oliko se ruusu vai kerttu? Kerttu. Aha! Aika aggressiivinen. Välillä mä aina mietin, että tää peli on kyllä aika Yllistä. Aallon kaksi. Ja peli ei oo kettä. Pyhyjää täyn. Lol. Spike planted. Taken out. Last player standing. Toi on kusetus. Chamber on kusetus. Se vähän on. Chamberit on top fräkkäreitä. Kukka. Myyrä. Mikä lukemaa, girlfriend? She's the only one I got. Pa-da-da-da-da-da-da-da-da. My god. Nää on mätövää. Oliks toi hikka vai oliks toi tohon lauluun? No one knows. I'll never tell. Pee hiljainen. Aina midestä. Aikamoista kustusta. Back off! Oho! Seinän läpi. Ei. Joku on spawnis.
Pardon, monsieur. Spike down A. Dude. Vähän vauhtia, ne on molemmat siellä spawnissa, ei teidän tarvitse siellä hengailla. Mä oon pyssynyt. Siis ne on molemmat täällä näin, saitilla. Spike planted. No niin, Ruusu, silläkö se nyt ammut ne? Joo. Please, on kyllä ammut esiin. Mitäs nää olet siinä? One enemy remaining. Last player standing. Mä tapoin sulle yhden, se on siellä takan. Ja laatikoilla. No, ei, siinä on laatikko. Mutta en tiedä, onko se enää, sulla kesti vähän kauan. Nyt en kurkkaa. No niin, liiku. Vääritys. Nelkeä. Neljä putkeä. Jep. Pidä tästä mapista. I need a drop. A gift. Hiljainen. Joo. No mitä vittua? Midis oli porukkaa. Ou, kakke. Mitenköhän tonne ajattelin mennä? Nyt siitä ainakaan. Oh, ihan pylly. Ehkä joku yrittää flänkkää mua. Mitäs kuultaa? Voi, come on. Älä oo noin lame, Sake. Mä tuun tappaa sut. Mä menen tappaa sut. Mihin se meni? Viis putkee, oh my god. Matjava. Brem. What is the only word I got? Hubadaba, hubadaba. Tää on ehkä kovin suosittu nyt. Ne tuli sinne 4 kertaa. 3. Ainakä äsken tullu. No joo, jäi niin tuhlu. Ahaa. Lähit se taas seikkailee eteenpäin. Kuka? Sinä, sä tappasit Jutkella. Miten toi feidi on tuolla? Jep, mä en edes osu se 3 lammalla. Tapoitteko se sen, Fader? Ei. Mä en tees osuiks mä siihen Fadeen. Mä voin sitä 3 kertaa, mä en sen mukaan. En saa assistia. Taasko toi face Sake tekee tota? Sä menit seinän läpi. Kuoleks mä tänne? Ei, jos mä olisin kääntynyt vähän aikaisemmin. Ei mulla kuulti. Me otetaan pahasti turpaa tää. Looks like it, yes.
No, ne tulee tosi nopeasti vaan saitille ja plänttää, että jos ne näkyy jossain, niin kannattaa varmaan vaan olteita sinne sillä sekunnilla. No joo, sitäkin joo. Ehkä meidän pitää pelaa ehkä vähän passiivisemmin, jos pelaa niin aggressiivisesti. Vittu! Joka vitun kerta. Vitun Sake on taas täällä vitun teellä. Face your fear! Antaa tulla. Mä tapaan se, jos se menee. Jos se roteittaa. Vittu, mä näin sen. Näin tää aseen. Sitä katos. Ok. Ne vittu tää katos tää tyyppi. Mä vannon mä näin sen aseen. Joo, mäkin näin sen. Se teki ympyrän nopeammin kuin se. Minne vittu se meni? Okei, okei. Fight till the end. No matter what. Ei peppu. No nyt se tulee varmasti alle. Ei kun ennen kyllä äsken käy minun alle. Koko ajan vaan tänne. Ennen kyllä koko ajan tullu. Älä ää siihen, se on huono paikka. Mä tiedän, mä puukotin sitä. Go. Mä ettei vaikka sinne konteelle. Vittu, 80 setti, se on siis sun yläpuolella. Se on tubin päällä. Taas. Last player standing. Vittu! Spike planted. Last player standing. Varmaan toi tulee tänne läpi! Tää seinä on vitu kusetusta! Totta kai se tulee. Niin. Mitä?! Oho. Se seinä alta ei pysty kävellä, niin miksi se seinä alta pystyy tommonen jääkikkari levii? Saavari huu. Kävellä, jos se on tarpeeksi korkealla. Oh, huijausta. Kiitos. Aakeli. Okei, okay, vielä. Ei se ole tuollaista ainakaan niinku... Okei, replikaatio. Joo. Ei mun pitää tehdä, mitä ampuu headshotteja.